Moikka! Kärsitkö sinä jostakin seuraavista asioista? Eli sun paino nousee jatkuvasti, vaikka sä liikkuisit ja söisit samalla tavalla kuin ennen. Sua turvottaa, heräilet öisin. Susta tuntuu, että 4. kahvikuppikaan ei enää sua virkistä. Sä et pysty kontrolloimaan omia tunteita, eli sä olet ehkä ailahtelevainen, ärsyntyneempi kuin olit aiemmin. Susta tuntuu, että sun hiukset ohenee, limakalvot kuivuu ja sulla on välillä sellaista aivosumua, että et pysty keskittymään asioihin samalla tavalla kuin aiemmin. Eli nämä kaikki, mitä mä luettelen, niin johtuu naisten tällaisista hormonaalista muutoksista liittyen estrogeeniin ja progesteroniin. Eli tällaiset muutokset alkavat tapahtumaan jo niinkin aikaisin kuin 35-vuotiaana, ja näistä puhutaan esivaihdevuosioireista. Ja tässä minivalmennuksessa mä kerron sulle, miten sä pystyt tasapainottamaan sun näitä hormoneja omilla elintavoillasi. Kerron, miten itse olen saanut tasapainotettua niitä, ja nyt sä voit ehkä kuvitella, että eihän mulla niitä voi olla, kun olen vasta 41, mutta kyllä, minullekin tuli toisen lapsen syntymän jälkeen näitä hormonaalisia muutoksia, ja mä ihmettelin, että mistä on oikein kyse, ja sitten lähdin asiaa tutkimaan ja selvittämään, tein muutoksia omiin elintapoihini ja erityisesti stressinhallintaan, ja mä sain sitten takaisin mun elinvoimaisuuden ja tämän hyvän ja energisen olon, mikä mulla tällä hetkellä on. Ja tässä valmennuksessa mä kerron myös sulle, että mitä ruoka-aineita sun pitää suosia ja mitä välttää, eli annan ihan käytännön esimerkkiä. En kerro mitään hormoneista ja niistä muutoksista, vaan käytännön työkaluja, mitä sun kannattaisi tehdä. Ja opit myös paljon stressinhallinnasta ja siinkin saat sellaisia ihan täsmävinkkejä. Eli lämpimästi tervetuloa tähän minivalmennukseen. Se on täysin ilmainen. Saat todella arvokasta tietoa siitä, että miten sä lähdet kanssa edistämään sun omaa terveyttä. Nähdään valmennuksessa. Moikka!